oikein pitkä ja vasen koo, pitkän pitkä kirraa keskeltä. 4 oikeeri pitkä ahdas. 3 vasen koo sumppu. 5 oikein nopea pitkä kirraa sumppu älä. Ja vasen helppo 3. Oikee plus. Ja vasen tiukka ahdas sumppu älä. Ja oikee koo kantti. Ja vasen koo piru pitkä kirraa kantti. 8-1. Vasen täys miinus. Ja nyppy 4. Oikee jatkuu oikee plus pitkä älä. 100. Oikee helppo ja vasen plus pitkä. 4. Vasen K. Pitkän pitkä kantti. Ja nyppy 2. Oikee tiukka pitkä kantti. Ja vasen K. Pitkä älä. 3. Oikee plus jatkuu. Oikee plus pitkä sumppu. 8. Vasen K pitkä. 3. Oikee K sumppuun kantti. Ja vasen K pitkä. Ja oikee K pitkä kantti. Ja vasen eri pitkän pitkä paskaa. Ja oikee täys jatkuu. Oikee plus pitkä sisältä paskaa. Ja vasen K pitkä sumppuun kantti. 4. Oikee helppo. Ja nyppy vasen eri kantti. 7. Oikee plus pitkä kantti. 5. Huomio. Oikee helppo. 6. Aja. Oikee tiukka. Ja vasen K. Sumppu. Sikaani 5. Vasen helppo. 8. Oikee 3. Vasen miinus aukee. Kantti. Jatkuu vasen helppo. Ja oikee plus. Pitkän pitkä. Hämää. 4. Nyt odotan vasen täys lyhyt, 180. Oikee K pitkä reuna paskaa. Ja vasen helppo kantti. 120. Oikee K pitkä. Ja pikkunyppy vaseri kantti. 100. Nyppy täys 150. Vasen plus pitkä lopussa yli. 6. Oikee täys lyhyt 100. Oikee plus pitkä, kirraa vähän, älä. 150. Vasen plus pitkä. 5. Nyppy vasen K pitkä kantti. 3. Oikee K pitkän pitkä kantti. 4. Oikee helppo lyhyt. Ja vasen plus pirun pitkä. Aukee ja kirraa vähän. Kantti. 4. Oikee plus pitkä, kirraa vähän sumppuun, älä. Ja vasen plus pitkä, sumppuun, paskaa. 4. Oikee plus pitkä, kirraa vähän, älä. Huomio 5. Vasen K pitkä jatkuu, risteyksen kantti. 5. Huomio nyppy vasemmalta 4. Oikee tiukka risteys. Heti hidas vasen, älä. Ja oikee eri tilaa 8. Oikee helppo lyhyt ja vasen täys lyhyt. 200. Vasen plus älä. 4. Oikee eri sisältä jatkuu oikee täys. 120. Vasen eri. 5. Oikee K sumppuun älä. Ja vasen eri pirun pitkä jatkuu yli kantti. 3. Oikee K. Ja nyppy vasen plus. 4. Oikee eri pitkä, kirraa vähän ja vasen eri pitkä. 150. Oikee helppo pitkä kantti ja pitkä nyppy 6. Vasen täys lyhyt. 8 maali, vasen helppo.